No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Loksinen. Tervetuloa uuden video pari. Tämä video ajana on asunto 100 päivä yksin. 94/100. Joo. Ei mene kauan, kun on loppu tämä sarja ja sitten vielä loppu tämä video aina on sanominen ja joo. Äiti toi mulle Xboxin virtajohto, että pääsee pelaamaan. Kun pleikkarilla ei pääse nyt pelailemaan, niin joo, just äsken äiti toi mulle joo. Joo, mä olen nyt sitten 3 viikonloppua täällä. Vaan 3. Piti aluksi olla näin paljon, mutta nyt mä olenkin vaan 3. Joo, tosiaan, pleikkari ehkä saada kuntoon helmikuun 1. päivänä. Ja sitten saada ehkä palohälytinkin, kun tässä kämpässä ei ole palohälytintä vieläkään, mutta olisiko maanantaina ehkä. Tulee, mutta joo, se näkee sitten, kun mä tulen teistä. Niin. Joo, ja sitten, ai niin joo. Se ruokajuttu pitää miettiä valmiiksi, kun maanantaina taas kokkailani. Et, joo. En tiedä mitä kokkaillaan, mut olisiko jotain lasagnea? Lasagne tynkää. En tiedä. Olisi se ihan kiva syödä lasagne. Näin on.
Pitäisi jo keskiviikkoa illalla sitten pakata pleikkari valmiiksi. Jee, mä pääsin täällä asentamaan niitä pelejä uudelle käyttäjälle sitten torstai-illalla. Että. Joo. Näin on. Aina en rahaa säästöön, kun en ota enää ruokalähetystä tuolta ruokapaikasta. Niin ainakin rahaa säästyy. Jep. Näin on. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tää on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.